kaikille täältä aurinkoisesta Kuruhovista Itärukalta. Tulin tähän kahvin kanssa, ajattelin, että testaan, että kamera toimii, ja laitoin kameran päälle ja sanoin, että ei muistikorttia. Joo, eli kuvaan tätä nyt sitten kännykällä. Ja vaimo lupasi, että hakee muistikortin, tuo sen tonne Oulangan huoltoon. Alkumatkasta ehkä sitten kännykällä se materiaali, mitä tulee. Toisaalta kevyempi reppu. Nukuin 7,5 tuntia tai 7 tuntia 24 minuuttia. Ja Karmin sanoi, että ei juurikaan syvää unta, eikä bodypatteri nyt saanut ihan hirveän korkeita pisteitä, mutta fiilis on kaikista huolimatta ihan hyvä tällä hetkellä. Tuossa kisan alusperinteet, paahtoleipää ja vegaanista nutellaan vedetty, ja vedin kyllä vähän semmoista porotahnaakin, mitä vaimo eilen teki. Ja ei tässä mitään. Lähtö on tunti 50 minuuttia ja viimeiseen package droppiin tunti 20 minuuttia. Et varmaan ehkä tunnin päästä lähdetään tuohon keskustaan ja jatketaan sieltä. No niin, komento takas. Kyllä se muistikortti oli siellä kamerassa. En tiedä, miksi kamera väitti, että muistikortti ei ole paikallaan, mutta avasin kameran, otin muistikortin ulos, laitoin takaisin ja nyt rokkaa. Pienten draamaa alkuun. Vaimo kyllä jo lupasi, että se kuusi musta hakisi korttia ja toisi sen tuonne Oulankaan. Mutta nyt ei tarvii vaimon lähteä korttiosta. Semmoinen puoli tuntia vielä siihen, että auto nyt kähtää tonne Rukan keskustan suuntaan. Pitkä kävelystä 130. Kilometriä 37 minuuttia. Nousua. 200 metriä. Olot ovat helppoja. Kun about tän verran ei ongelmaksi asti. Olot on hyvin rauhallisesti. Tää nyt Valtavaara. Ruka näkyy takana. 4,3 kilometriä tultu ja 50 minuuttia. Ja sykkeet on ihan valtavat. Oletan, että ne on enemmän adrenaliinia kuin että olisi mikään hätänä. Tuolla menee valtajoukko. Yksin saa taivaltaa. Kyllä sieltä takanakin vielä tulee ihmisiä.
Nyt otin ensimmäisen sijainnin tuohon GPS:stä. Yritän pitää nää lyhyinä, että akku kestää ja videosta tulee järkevä pituinen. Täällä 3 kertaa kävin ennen lähtöä maalialueella kusella ja sitten vielä kerran 2 kilometrin kohdalla, että tankkaus pitäisi olla nyt kunnossa. Tähän mennessä kaikki hyvin. Ja rauhallista tahtia. Ja sit saa ihan oikeet hankea. Piiksumat on mennyt tosta. Leila. No kato, se on hyvä, kun siellä on kuule... Ei tarvitse nyt niin, kyllä aina monen kerran saa. Kolttaisen huolta ohitettu ja rauhallisen tahtiin. Vähän noustiin tossa vielä sauvakävelyä. Saa nähdä joku pääsisi juokseen. Kultaa sen verran, että voi sanoa, että tää on vähän sen mutaa, mutta kaiken kaikkiaan ihan hyvät olosuhteet. Ei tule valittaa. Välillä tuntuu, että juokset ihan yleensä yksinäisyydessä, mutta sitten tuolta takaa kuuluu semmoista sauvojen kilkatusta, että tietää, että kyllä sieltä joku on takaakin tulossa. Sitten olisi varmaan ottaa vaikka katsauksen, että minkälaisilla varusteilla on liikkeessä. Ensinnäkin juoksunumero on semmoisella numeropyöllä kiinni, mikä on peruja tuolla triathlon ajoilta. Mulla on Salomonin Pulse Belt vyö. Siellä on kännykkä ja kuulokkeet. Taakse saisi sauvatkin, jos haluaisi, ja muutakin mahtuu, mutta se on lähinnä tommonen niinku kännykkä vielä tässä. Ja sit mulla on, mikähän tää nyt Salomonin liivi on.
Mä laitan sen teksteille tuohon. Olisiko ollut 10 litraa. Tää on pikkasen snadi verrattuna mun vanhaan Akiveskin 8. Musta tuntuu, että se 8 veti paljon enemmän. Nyt harmittaa, että mä en ottanut sitä Adskin 12. Mulla on täällä on GPS-haite, joka päivittää sitä palluraa sinne nettisivuille. Tiedän, että ainakin vaimosta seuraa siellä. Yleensä tänne sivuun laitan kameran ja tänne sitten ton selfie-stickin, kun hän kuvaa juomapullot. Ja sitten repussa on kaikkea energiaa. Ja täällä ei saa juosta yksin, kun koko ajan joku on kameran kanssa. Siinä sai hetken tunkata sen verran, että jättää sauvat ja sitten laitetaan ne pois. Eli sauvat on riverissä, repussa, linnessä. Juomamuki on tuolla GPS-kaukosäädin. Repussa on pakolliset varusteet, takki, side. Pilli on liivin vetoketjussa. No energiaa ja puhelin ja muut tietysti. Akkupankki on repussa. Vessapaperia, jos tulisi hätä kesken kaiken. Joku tulee tuolta tasaisen tahtiin tuolta takana. Se sauva kävelee ja mä juoksen. Kun kipittää näin lyhyille jalalle, niin on se pidempi kaveri sauva kävelee samaa vauhtia. Ihan tää on Kumpuvaara, missä mennään nyt. Ihan hyvä fiilis tähän mennessä ollut. Sykkeet oli alussa kovat ja niin ne tuntuu vieläkin, mutta lasken se edelleen ihan jännityksen piikkiin. Mikähän ne siitä asettuu. Joka tapauksessa täällä ollaan ja eikä tultu luovuttaa, niin tuli mitä hyvänsä niissä otettua vastaan. Paitsi tietysti sydänoireet, niin ne on välitön syy keskeyttää kyllä. Mutta toivottavasti ei niitä tänään. Ja sitten saan taas lunta sen verkkoa sanoa, että kylläpä oli luminen vuosi tänne tuolla Karunkierroksella. Oikeesti ei oo. No on tuolla joku varmaan joutunut polua avaamaan. Hyvää palvelua. Silti ja näyttää aina saakasti, kun joku oli heittänyt keerin tuohon maahan. Poimin sen ja ottaisin liivini sillä. Ihmiset, jos käyttää kieleä, niin pitäkää ne roskat taskussa. Se on 4-5 kilometriä seuraavaan huoltoon siellä sukkien vaihtaa. Alkaa olla ehkä vähän ryönääkin mistä. Kyllä. Ja tässä kaivaa vielä yksi juomapökkö repusta. Tässä välillä. Alkaa tulla kuuma. Pari kilometriä vielä basecampiin. Ajattelin, että pöttelen tämän kameran, niin aika kuluu. Luultavasti aika moni teistä
katsoo ensimmäistä videoa tältä kanavalta, niin ajattelin, että kerron vähän, että mikä on kanava idea. Murahin tähän polkujuoksuun, ultrajuoksuun. Nyt tästä kuvailtu tämmöistä juoksukontsaa. Ja marraskuusta alkaen tällä karhun kierroskulmalla. Katoin just, että olisiko se ollut lokakuun loppupuolella. Varasin majoituksen tänne, eli vähän ennen marraskuuta oli tehty päätös, että täällä lähdetään. Ja en tiedä mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Jos tää menee läpi, niin sitten varmuudella menen Ylläs-Pallakselle. Jos ei mene, niin sitten harkitaan. Nyt on kohta 23 kilsaa. Siinä pari kilometriä vielä basecamppiin. Kilisee siihen malliin, että huolto olisi sitä. Kiitos. Kiitos. Kello sanoo 25,25. Kiitos. Alkaa jo pikkasen olla nuutunut alat ja ensi töikseen juoda aika paljon vettä. Että kohtalaisen kuiva suoli tässä vaiheessa. Poistuin just basecampin huollosta ja venäjät taas vähän huoltoin. Ennen sit se on vaihtanut sukkia, että täytyy katsoa, että vaihdanko ne jossain kohtaa tien päällä, mutta eikä ollut hyvä paikkaa istua ja vaihtaa. Huomasin, että oli käynyt semmonen laskuvirhe pankissa, ei mun eduksi, että 4 pussia energiaa nostin korkeaenergistä juomajauhetta puuttuu. Tässä taitaa olla pisi etappi tää Basecamp Oulankaan. Yksi pisimmistä. No, onneksi muutama geeli, sitten pari suklaapatukkaa. Oppasin sitten pari banaanin puolikasta ja mukiin vielä suklaata, niin täytyy vaan sitten pärjätä niillä Oulankaan saakka. Mutta nyt kyllä, no, jostain syystä ei harmita yhtään, mutta siis pitäisi harmittaa. Tyhmä virhehän tuo onkin, mikä se ei juuri tyhmämpää virttä voi tehdä. Mutta 5 pulloa vettä on mukana. Ja niihin tosiaan elektrolyyttitabletit on. Eli ei tässä nyt pitäisi mitään isoa hätää olla. Et nyt mennään vaan poltellaan niitä rasvoja pois. Sitten oikein jalan kenkä vähän painaa siihen. Mikähän se on se niinku rumpia siinä jalan sivussa. No, mikä se siitä asetuu? It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though
tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. Ensimmäinen riippusilta. Ihan hyvä fiilis, kun vauhti kyllä hidastunut aika paljon. Vaivaa toi oikea kehräsen luu niinku painaakaan kenkää. Ei oo sellaista ei kyllä ikinä ollut. Että on aika omituinen, mutta ei oo mitenkään estä etenemistä. Eikä se oikeastaan vaikuta varmaan tohon vauhtiin. Try, keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so things aren't. Aika teknistä on maasta tässä välillä nyt kyllä. Tuossa istui äsken UTTF-filisseri, UTMP:n käynyt kaveri. Joenperrassa katteli maisemia ja sanoi, että ei ole tänään hänen päivänsä. Ei ole varmaan menossa hän Saarijärvelle saakka. Sain pari pussia nostia siitä. Niin. Nyt on energiat pikkasen varmemmassa hoidossa. Kiitoksia vaan sulle, jos satut videoa kattoo. Kehräsen luo kyllä tipeytyy hyvää vauhtia, että en malta odottaa, että pääsen vaihtamaan kengät tuolla Oulangalla. Mutta ei se mitään, mennään. Kyllä tästä varmasti paljon tulee särkyjä ennen kuin maalissa ollaan, että eteenpäin vaan. Even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. Taas tilannepäivitys GTS niin kerran. Vähän vaikealta tuntuu. Kehräsen luo aika pahasti kipeälle. Hidastaa. Oulanka menee sinne oma aika-arvio yläpäähän, eli 33 tunnin kokonaisaikahaarukkaa. Ei se mitään. Mennään. Juostaan se juoksu, mikä tänään tulee. Odotan vaan, että pääsee kengät vaihtaa. Koko ajan jano on juonut tuosta joesta nyt pari kertaa. Kerran join semmosesta purosta, että tarvii jossain kohtaa hypätä metän puolelle tarpeelle, niin tietää, että mistä se pöpö tuli. Mutta kyllä luotan siihen, että täällä yleisesti ottaen aika puhtaat vedet.
vaikeeta on. En ajatellut toisenne Oulankaan näin vaikeeta. Olen kyllä pettynyt siihen, että tavallaan luotin, että tää kenkäpari VG Ultra 2 ja sitten pilkkoiset kompressiosukat, niin se on semmonen testattu toimiva kompo, mutta ei toiminut tänään kyllä yhtään. Vaikeeta on. Mutta ei mitään. Eteenpäin vaan, kyllä se maali sieltä tulee. Reilu 5 kilsaa Oulangan huoltoa aivan helvetin kovalle ottaa. Mutta tätähän tänne tultiin hakemaan. En vaan olettanut, että se kovuus iskisi naamalle täysillä jossain 30 kohdalla. Ajattelin, että pääsisin niin Oulankaan saakka, niin kun tulee vaikeuksia. Mutta Oulangassa syyään, laitetaan kengät, sukat, teippaillaan, palaudutaan hetki ja sitten lähdetään kohti puolimatkaa. Tasaisella juokseminen onnistuu jotenkuten, tai no juokseminen, jos tulee niinku epätasaista juuriakin vielä, niin tuo kehä se luottaa itsensä ihan helvetisti. Joo. Se muuta kuin huoltoa kohti. Morjes, kohta Oulanka. Kaikki tavoitteet on nyt mennyt yli. Tässä vaiheessa DNF on aika todennäköinen vaihtoehto, mutta en luovuta vielä. En varmaan myöskään kuvaile ihan hirveästi videoita, koska cut-offeja vastaan taistelu alkaa olla ihan todellinen vaihtoehto, jos vielä meinaa päästä läpi. Ei mulla muuta. Tästä on nyt 10 Hautajärvellä ja 2 tuntia aikaa cut-offiin. Ja se on silleen, että mä en tuossa ehtii siihen cut-offiin. Tai jos mä ehtiin siihen cut-offiin, mulla olisi 19 tuntia aikaa palata, mutta se alkaa olla aika huono kondis. Joten nyt todetaan, että päivän kunto oli tää ja se ei riittänyt. Ja ajattelin, että kuvaan tässä kootut selitykset saman tien, niin saan sitten ainakin yhden videon niin kuin heti ulos. En kuvannut Oulangan huollossa mitään siinä. Pääsin täysin kuolleena sinne. Vaimo ja poika huolsi mut vielä kuntoon, mutta tsemppiä! Vaimo ja poika huolsi mut vielä kuntoon, mutta ei se aika ei riitä. Ei se oikeastaan ole siitä ajasta kiinni. Kyllä mä luultavasti pystyisin juokseen tässä 5,5 kilometriä tunnissa. Se vajaan 2 tuntia, että mä saisin vielä sieltä huollosta energiat ulos ja pääsisin jatkaa, mutta ei se muuta kokonaistilannetta. Niin. Nyt ajattelin kertaan, kun on tuoreessa muistissa vielä, niin miten tässä näin kävi. No, kaikki ensimmäiset 20 meni varmaan ihan hyvin. Tsemppiä! Kiitos! Hyvin kulkee. Se konttaiseen saakka mentiin oikeastaan jonossa ja siitä pikkuhiljaa se lähti. Jono purkautuu. Juoksu kulki ihan hyvin. Oikeastaan basecampille saakka voin olla ihan tyytyväinen. Sitten siitä, no siinä tuli se nolo mukaan, että ei ollutkaan niitä energioita tarpeeksi. No ei se siihen kaatunut, se oli ehkä semmonen henkinen, no pieni henkinen lyönti, mutta en mä oikeastaan niinku säikähtänyt siitä, koska mulla oli kuitenkin aika paljon ylimääräistä energiaa mukana.
Hyvin kulkee. Hyvin kulkee. Täällä koko ajan. Kiitos. Kiitos. Alusta saakka sanoin, että sykkeet on korkealla, mutta ajattelin ensin, että ne on adrenaliinia. Varmasti olikin. Selkeä ajattelin, että ne on se auringonpaahde nostaa niitä sykkeitä, ja varmasti oli myös sekin. Mutta olisi myös varmaan se, että päivän kunto oli se, että se kävi koville. Mutta nyt mä vähän poukkoilen, huomaa, että ihan ajatukset enää pysy täysin kasassa. Eli hyvin kulkee. Eli sykkeet oli korkealla. Oikeastaan tuntui, että varmaan ensimmäiset 8 tuntia ainakin vedin yli 150 ryykkeellä. Sieltä tulee isompi porukka. Tsemppiä! Vasta siinä kun aurinko ei ruvennut laskemaan, että se meni pilveen ja alkoi vähän iltaviileneen, niin siinä laski sykkeet 10-15 pykälää. Et se yksi iso tekijä oli se paahde. Se oli ihan murhaava. Kun ei ollut yhtään ehtinyt tottua niin lämpimässä juoksuun. Mutta sitten toinen ja ehkä vielä isompi tekijä oli kuitenkin nuo kengät. PJ Ultra 2, jotka lähtee kyllä roskiin tän reissun jälkeen tai annan ne jollekin. Ne ei vaan sovi mun jalkaan silloin, kun on paljon nousua ja laskua. Hierti ei hengittänyt ehkä tarpeeksi. Tsemppiä. Mut sitten iso ongelma oli se, että ne hakkas se kehräsen luun rikki ja rupesin nilkuttaa jossain, en tiedä, 30 kohdalla. Mä tarkistan sen videolta, missä mä mainitsin siitä ekan kerran. Tsemppiä! Tsemppiä! Kiitos! Mutta se meni vaan pahemmaksi ja pahemmaksi. Ja kenkien vaihto auttoi siihen vähän. Ennen Oulan kanssa tasainen baana auttoi myöskin, mutta ei toi jalka oo kunnossa. Ja nyt se huomaa, että kun mä oon varannut sitä oikeeta jalkaa, niin sitten vasen jalka on kompensoinut sitä silleen, että se on niin nyt selkeästi enemmän rasittunut. Kiertimään rakkotilanne oli pitkään ihan hyvä. Nyt tuntuu tuolla vasemman jalan alla. Siinä päkien kohdalla on selvästi rakko. Mutta kaikkien näiden selitysten jälkeen on pakko sanoa, että ehkä se isoin syystä kuitenkin on se, että ei riitä jaloissa puhti. Et kyllä se vaan täytyy myöntää, että se kunto ei nyt riittänyt. Vaan. Kyllä se jää tonne kääntöpaikalle. Tsemppiä teille! Oulangasta lähdin vielä vähän niinku juokseen, mutta ei ne juoksuvauhdit oikein oo kummosia. Ja nyt ei oikein sitä juoksua irtoa enää. Jos mä olisin kerinnyt kääntöpaikalle ennen cut-offia, kun se oli 19 tuntia aikaa, mutta pakko myöntää, että 77, 14 minuuttia 54 sekuntia. että luultavasti nämä jalat ei ole siinä kunnossa, että mä olisin päässyt siinä ajassakaan maaliin. Tsemppiä. Oli pakko vetää 10 kilsaa ennen Hautajärveä, oli pakko vetää poliittiset johtopäätökset, että tässä tää nyt oli tällä kertaa. Mutta tässä kun katselee näitä
83 sarjan juoksijoita, niin tsemppiä. Tsemppiä. Samoin. Ei oo paljon hauta. Yes, kiitos. Olisin aika varmasti saanut ihan niinku läpi menneen tuloksen tosta 83 matkalta, että miksen ottanut sitä lyhyempää 83. No vastaus on suhteellisen yksinkertainen. Oikeastaan laitoin sen Itkosen kanavan kommenttiin ja tsemppiä. Tsemppiä. Sanoin saman vaimollekin, joka ehdotti, että pitäisikö sitä matkaa lyhentää. Kestäisin DNF, mutta sitä mä en kestä, jos mä olisin pystynyt jatkaan sieltä. No, tänään se tuli ihan selväksi, että ei pysty jatkamaan. Niin. Eli olisin varmaan ottanut helposti pari tuntia pois siitä. Jos olisin lähtenyt 23 kilometrin sarjaan, niin ihan vaan sillä, että tämä juokkeli on nyt niin paljon helpompi. Ja sitten olisin lähtenyt 2 kengillä, jotka olisi ollut molemmat hokat. Tsemppiä! Moi. Ja jos välttänyt nämä jalkaongelmat, että tsemppiä! Jalkaongelmat, jotka alkoi sitten jo niin alkuvaiheessa. Mutta lähdin kokeilemaan. Nyt tiedän nämä maisemat. Tiedän, että se oikeasti vaatii sen 9 tuntia tai 90 kilometriä viikossa treeniä. Ja on ihan selvää, että en sitä ole nyt saanut viimeisenä oikeastaan 1,5 kuukauteen. Ja ajattelin, että jospa se aiempi hyvä treeni kantaisi ja määrällisesti se riittävä treeni oikeastaan oli maaliskuussa ja ihan huhtikuun alussa, mutta sen jälkeen ei. Ja ei se kanna, ei se varsinkaan kun on flunssa, joka tuhoaa sitä kuntoa, niin se kunto pitää rakentaa uudestaan. Se on oikeastaan se viimeksi kyllä meillä näkyy myös siirron tai myynton ylläspallossa ilmoittautumisen, koska tässä loppujen lopuksi se oskee 2 viikkoa palautumiseen ja 2 viikkoa ennen kisaa taperointiin, niin siinä ehtiisi tehdä 2 viikkoa treeniä, joka ei kyllä riitä nostaa tätä kuntoa siihen, että pystyisi tekemään niin tyydyttävää suoritusta tuolla hetassa. Joten kyllä tämän kesän ultrajuoksut oli nyt tässä. Ja tullaan ensi vuonna viisaampana ehkä. Katsotaan. Kun tallustan märillä kengillä, niin otetaan vielä semmonen vinkki 83 tai 106 juoksijalle, että jos on märkä vuosi tiedossa, niin itse lähdin 3 kengän taktiikalla, mutta se varsinaisesti auta. Ne kengät kastuu niin nopeasti huoltopisteiden ympärillä. Tsemppiä! Samoin, ei oo pitkään enää huolta. Kiitos. Ne kengät kastuu niin nopeasti, että esimerkiksi Oulangon molemmin puolin, että sitten on loppujen lopuksi aika vähän hyötyä sit kengän vaihdosta. Ennemmin panostaa semmoisen kenkään, joka kuivaa nopeammin. Esimerkiksi itsellä ei kyllä tänään kuivannut tuo VJ Ultra 2. Varmaan osin siitäkin syystä, että jos ei se nyt kastu, niin siinä on pitkät kuivat pätkät Konttaisen ja Oulangan välillä. Mutta sitten jalka hikoili koko ajan ja se ei taas niinku ole kovin hengittävä kenkä myöskään. Eli panostaa semmoisen kenkään, joka hengittää. Ja jos se kastuu, niin se kuivaa nopeasti. Sukkia varmaan kyllä kannattaisi vaihtaa, koska siinä on aina tilaisuus kuivata jalka. Jos sulla on aikaa, niin ota kengät pois, ota sukat pois, kuivaa jalat. Anna niille hetki ilmaa. Varpaat on kyllä aika lähellä trench footia. Oli tuossa Oulangassa ja varmaan vielä
Tai yhtä pahat nyt kun pääsee tonne Hautajärvelle. Eli panosta helposti kuivaan kenkään. Sukan vaihto on hyvä hetki niin kuivata sitä jalkaa muutenkin. Ja pitää sen kunnossa. Esimerkiksi, no itellä on nyt molempia jalkojen alla jo späkiässä rakota. Vasen on pahempi, mutta oikeassakin jalkaa alla. Ja se on taatusti ihan vaan siitä, että kun oikeastaan koko päivän märkä kenkä on ollut. Niin kuin ne sanoi tuossa lähdössä kuulutuksessa, että joku oli kysynyt joltain kisamestarilta tai vastaavalta, että missä kannattaa vaihtaa kenkään, ja sanoi, että no ihan turha vaihtaa, kun ne kastuu kuitenkin, niin on. Toivoin, että se ei olisi totta, mutta kyllä se oli totta. Mutta onhan se siis hyviä syitä vaihtaa kenkään esimerkiksi niin isompaan kokoon, jos alkaa turpoa. Mun hyvä syy oli vaihtaa se, että nämä hokat nyt on vaan niin paljon paremmat kuin ne ultrat ainakin itselle. Mä jotenkin toivoin, että kun mä oon juossut niillä 57 kilometriä Caldiveissa, kahlannut 3 jokea siellä, että mä olisin päässyt niillä siististi Oulankaan, mutta se ei tänään kyllä onnistunut. Jes, semmoisia kenkärinkkejä.